Joo, no niin, morjesta ja tervetuloa seuraamaan meidän esitystä, jonka aiheena on älykotien ohjausjärjestelmä. Käyn tässä alussa läpi nopeasti kertauksena vähän älykotien toiminnasta ja erilaisista ohjausjärjestelmistä. Eli älykotien ideana lyhyesti sanottuna on, että kodin laitteita, kuten vaikkapa valoja ja lämpötilan säätöä, voidaan ohjata esimerkiksi puhelimen kautta. Älykoti siis tavallaan yhdistää fyysisen laitteen internettiin tai paikalliseen verkkoon, josta sitä voidaan ohjata myös etänä. Ja näiden älykotijärjestelmien avulla on myös mahdollista automatisoida tiettyjä toimintoja, kuten vaikka valojen toimintaa kelloajan mukaan. Näitä älykotien ohjausjärjestelmiä on useita erilaisia. Yksi yleisimmistä on Zigbee, ja tämä Zigbee toimii paikallisesti, eli laitteita ei tarvitse erikseen yhdistää mihinkään ulkomaiseen serveriin. Tässä yksityisyys ja luotettavuus on parempaa luokkaa kuin vaikka Wifin kautta toimivien järjestelmiä. Sitten on olemassa myös Bluetoothilla toimivia järjestelmillä, mutta jos käyttää pelkästään Bluetoothia, niin ongelmana on lyhyt kantama, eli ei voi ohjata etänä sitten näitä. Päädymme tähän aiheeseen just sen takia, että älykotijärjestelmien valinta ja yhteensovittaminen ei aina ole mikään helppo homma, koska pitäisi huomioida ainakin yhteensopivuus, hinta ja tietoturvallisuus. Eli voi olla aikamoinen palapeli tämä homma. Tässä siis tämmöinen yleiskatsaus nopeasti aiheesta, että pääsee vähän perille, mikä älykoti ylipäätään on näin, niin mä siirrän puheenvuoron kavereille, jotka kertoo asiasta sitten vähän enemmän. Jes, kiitos. Tosiaan kun kollega tuossa aikaisemmin mainitsi, että eri järjestelmien yhteensopivuus ja keskustelu on aina ollut yksi hemmetinmoinen päänsärky näissä älykotiohjausjärjestelmissä, niin tässä esittelen muutamaa ratkaisua, mitä markkinoilta löytyy. Muun muassa tämmöinen kuin if TTT tulee sanoista if this then that. If this then that oli yksi ensimmäisistä toimivista ratkaisuista, joka mahdollisti eri valmistajien ja tekniikoiden, kuten Zigbee, Wi-Fi, Bluetooth, ohjaamisen yhdellä sovelluksella. Riippuen valmistajasta on lähes mahdotonta saada Zigbee-tuotteet keskustelemaan Wi-Fi-tuotteiden kanssa ilman kolmannen osapuolen sovellusta. If this and that aikanaan oli yksi ensimmäisiä toimivia ratkaisuja, mikä mahdollisti tämän muun muassa. If this and that vaati valmistajien tuotteen rekisteröinnin If this and thatin tietokantaan, joka mahdollisti tuotteen helpon lisäämisen, mutta käyttäjillä oli mahdollista lisätä tuotteita manuaalisesti. Ja kuten sanoinkin, If this and that oli aikanaan täysin ilmainen, nykyään se on jakautunut ilmaisen ja maksullisen versioon. Käytän tässä mennyttä termiä muutamaan otteeseen, koska minulla on kokemusta tästä sovelluksesta silloin aikanaan, kun se oli vielä täysin ilmainen versio, eikä tätä maksullista versiota vielä ollut, jolloin kaikki ominaisuudet oli siinä ilmaisessa versiossa. Nykyisessä maksullisessa versiossa taas on sitten ne ominaisuudet, jotka olivat aikanaan ilmaisia. Käydäänpäs vähän tämän positiivisia osuuksia. Tosiaan, että erittäin helppokäyttöinen, pystyy hyvin keskustelemaan muun muassa Google-kalenterin kanssa. Eli justiinsa se, että jos vaikka heräät aamulla aina tiettyyn aikaan ja olet lisännyt se Google-kalenteriin, niin älykoti-virta pistoke pystyy muun muassa käynnistämään kahvikeittimen ajallaan. Sovellus If This and That on sovelluspohjainen joten edullinen ja monipuolinen ratkaisu. Miinuksia siinä on se, että tosiaan kun se on sovelluspohjainen, siinä on huomattava viive, ja ilmaisversio on erittäin rajallinen ja kaatuu helposti, ja kuten kohta päästään enemmän tutustumaan, niin tietoturvariskit ovat erittäin suuret. Sitten toinen ratkaisu on tämmöinen Homey All-in-One-ratkaisu, no ainakin melkein. Homey luotiin aikanaan suoraksi kilpailijaksi Home Assistantia vastaan. Tästä kohta Home Assistantista kohta kollegan puolesta vähän enemmän. Mutta
Ratkaisu tosiaan verrattuna Home Assistantiin on se, että Home on all-in paketti, joka on kaikki ominaisuudet, kaikki tarpeelliset löytyvät suoraan siitä sisältä ilman mitään isompaa häslinkiä taikka sitten isompaa koodaustarvetta. Tosiaan tämä on toimijakseen Home Hubin, joka toimii Zigbee-hubina, Wifin lisälähettimenä ja RF-lähettimenä, kaikki samassa. Ja tämä on erittäin, avaimet käteen periaatteella toteutettu kuin olla ja voi. Positiivista tässä on tosiaan se, että se on erittäin kattava ja tehokas ratkaisu. Tosiaan myös, että kaikki se operointi, kaikki se, mitä siihen Homeen tekeekään, tapahtuu paikallisesti suoraan hubista, ja tiedot eivät mene mihinkään serverille, mikä vähentää tietoturvariskejä. Ja kuten sanoinkin, että tämä kyseinen hubi sisältää aika paljon kaikkia, mikä mahdollistaa justiinsa Wi-Fi-laitteiden ohjauksen, Zigbee-laitteiden ohjauksen, RF-toiminnolla toimivia laitteita, mutta tässä on myös aika isot negatiivit, eli pelkästään se, että saa tämän Homeen all-in-one-paketin, joutuu maksamaan yli 400 €, ja sen, että saa sen vielä internettiin suoraan kytkettyä siitä moduulista, pitää maksaa vielä erikseen. Muussa tapauksessa siis sehän toimii Wifillä, että siinäkin on sitten pieni viive. Ja vaikka on yritetty tehdä ratkaisusta all-in-one ja helppokäyttöinen, se kuitenkin vaatii aika paljon harjoittelua. Kiitos. No niin, meikäläinen esittelee sitten Home Assistantia, mistä oli äsken vähän jo puhetta. Ja tämä Home Assistant on siis tällainen automaatiokäyttöjärjestelmä, mikä perustuu avoimeen lähdekoodiin, eli tarkoittaa, että sillä voisi tehdä lähes mitä vaan, jos ohjelmointitaitoja löytyy. Se pyörii jossain omalla tietokoneella, yleisimmin käytetään noita Raspberry Piitä, mutta sen saa pyörimään missä vaan. Ja valmiitakin tuommoisia paketteja on olemassa, esimerkiksi tuommoinen, mistä toi kuva on tällainen Home Assistant Yellow. Se on hyvin helppo ottaa silloin käyttöön. Siinä on toi kotelo on semmoinen noin 10 × 10 senttiä × 3 senttiä korkea. Siellä on sisällä valmiiksi Raspberry Pi. Sitten siellä löytyy noin Ethernet-portit ja Zigbee-moduuli ja tolle SSD-muistille valmis paikka. Tolla se on niin kuin hyvin helppo ottaa käyttöön verrattuna, että se rakentelee kaikki eri palikoista. Sitten tähän laitteiden liitettävyys on jo, niihin löytyy integraatioita tosi paljon eri valmistajien laitteisiin, ja jos ei löydy, niin niitä pystyy sitten tietysti itsekin tekemään. Laitteita voi liittää tuon oman kotiverkon kautta piuhalla tai Wifillä. Sitten tuohon saa tosiaan Zigbee löytyy valmiiksi, eli sen kautta voidaan yhdistää tai Bluetoothin tai Modbusin, jotka tietysti vaatii sitten omat lisäosansa, mutta hyvin laaja valikoima eri tapoja liittää siihen laitteet. Seuraavan diaan. Sitten niitä automaatioita voidaan tehdä joko sillä käyttöjärjestelmällä suoraan, mikä on semmoinen, siitä on tehty hyvin semmoinen käyttäjäystävällinen, että helppoja automaatioita saa tehtyä hyvin helposti tuolta käyttöliittymän kautta. Sitten se näkyy tuossa kuvassa vasemmalla, ja sitten oikealla tuo musta laatikko on sitten samasta automaatiosta otettu kuvakaappaus tuolta niin kuin tekstieditorin puolelta, eli sen pystyy tuommoisella
YAML-tiedostolla tekstipohjaisesti tekemään, ja omasta mielestä kaikkein helpoin tapa ja käytännöllisin tapa tehdä automaatioita on toi tekstipohjainen tapa, että siinä on esimerkiksi ChatGPT tai muut tekoälykielimallit kirjoittaa ihan sujuvasti tuommoisen YAML-tiedoston, kun antaa niille vaan lähtötiedot, että mitä sen automaation pitää tehdä. Se on hyvin käyttökelpoinen. Ei muuta siitä. Joo, kiitokset kollegoille ja käydään vähän tietoturvaa tästä pikaisesti läpi. Eli IoThan on kokonaisuutena globaalisti jo todella iso markkina ja sen arvo tuplaantuu ja kaikki datahan on nykyään arvokasta, niin se kiinnostaa tietenkin rikollisia toimijoita ja sen takia näissä IoT-laitteissa tietoturva olisi erittäin tärkeä asia huomioida. Tosiaan valmistajathan tuo kauhealla tahdilla uusia laitteita markkinoille ja vanhat vähän niin kuin vaan unohdetaan, että niitä ei sitten enää päivitetä. Ja hyvä esimerkki on just toi Mirai-bottiverkko vuodelta 2016, mikä käytti default-salasanoja ja käyttäjätunnuksia, mitä IoT-laitteessa oli, ja muodosti semmoisen yli 100 000 botin verkon näistä IoT-laitteista. Eli näissä tietoturva on erittäin tärkeintä, ja käyttäjä pystyy itse muutamalla helpolla toimella vaikuttamaan siihen, että miten ne omat laitteet on suojattu. Seuraava slaidi. Tässä on niin kuin yksinkertaisimmat toimet, mitä käyttäjä voi tietoturvalla tehdä. Että ensimmäisenä kannattaa vaihtaa oman kotireitittimen salasana ja nimi, koska ne kaikki oletussalasanat ja nimet löytyy jo jokaisen hakkerin työkalupakista. Kaikki voi katsoa oman reitittimen pohjasta, löytyy se kyseinen lappu, missä on verkon nimi ja vakiosalasanat. Sitten suositaan vahvoja salasanoja, eli kannattaa käyttää yli 12 merkkisiä salasanoja, mitä pidempi, sitä parempi, missä on sitten symboleita, merkkejä ja numeroita. Niin toi pysyy laitteet turvassa, ja sitten tosiaan, jos käyttää noita omassa älykodissa olevia laitteita, niin jostain julkisen wifi-verkon ylitse, niin kannattaa varmistaa, että siinä omassa hallintalaitteessa on jonkinnäköiset VPN-asetukset tai VPN-palvelu käytössä, niin sitä ei pääse kukaan vakoilemaan. Ja sitten semmoinen vähän teknisempi keino on sitten tosiaan luoda erillinen vierasverkko noita IoT-laitteet varten, missä on sitten ainoastaan ne IoT-laitteet. Kaikki muut sähköpostit ja pankkihommat ja muut hoidetaan sitten taas ihan erillisen verkon kautta. Se on semmoinen vähän teknisempi, mutta erittäin toimiva ratkaisu, koska sitten pidetään muu tietoturva hallussa. Tässä nyt lyhykäisyydessään tietoturva IoT-laitteiden osalta. Kiitos. Näin. Tähän loppuun vielä lyhyt yhteenveto, että meidän esityskanta oli eittämättä hieman kriittisempi, että jos tämmöiset älykotijärjestelmät kiinnostaa, niin ehdottomasti suositellaan, että tiedostatte ongelmat, mitä näissä voi olla, juurikin yhteensopivuus, puhuuko laitteet keskenään, onko tekninen tuki, missä kohti menee laitteisto vanhaksi, kun laitteisto päivittyy jatkuvasti. Internetriippuvuus näissä laitteissa on hyvin korkea, eli jos käy tilanne, että teiltä katkeaa talosta internet, mutta ei sähköt, niin laitteisto ei välttämättä toimi ollenkaan. Samoin syssyn tietoturvallisuus pitää pystyä kanssa huomioimaan. Tietoja kerätään jatkuvasti, ja koska nämä on jatkuvasti internetissä, ne ovat myös alttiita kyberhyökkäyksille ja luvattomalle valvonnalle. Laitteistolla on myös korkea hintataso. Tämä oli meidän esitys älykotien ohjausjärjestelmistä. Kiitos. Noin.